Rautavahari Sharksupilta terve! Tässä videossa käydään läpi vähän näitä meidän melavaihtoehtoja. Eli valikoimistahan meillä löytyy alumiinimela, sitten on tällainen carbon hybrid hiilikuituvarrella, muovilavalla ja sitten on ihan täyshiilikuitunen suppimela. Ja ihan ensimmäisenä täytyy ihan luntata täältä, niin painoasioita, joka tietysti näissä on se ensimmäinen juttu. Eli hiilikuitunen, täyshiilikuitunen mela meillä painaa 660 grammaa, carbon hybrid on 860 grammaa ja sitten alumiinimela on kilo 30 grammaa. Eli selkeä ero on alumiinisen ja hiilikuitusten melojen kohdalla painossa. Eli silloin kun on semmoista satunnaista harrastamista, alumiinimela toimii vallan mainiosti. Sitten taas kun on ehkä siellä vähän niin kuin aktiivisemmalla puolella, niin sitten tulee hiilikuitumelat kuvioihin juuri sen keveyden puolesta. Itsekin on monesti, kun on näistä asioista asiakkaiden kanssa keskustellut, niin on sanonut, että mikäli ei ole henkisesti valmis tuollaista hiilikuitusta melaa laittamaan, niin ei kannata edes kokeilla, koska siinä kun se on sitten käsissä, niin se ero on silloin hyvin selkeä niihin. Mutta se on myöskin kyllä sellainen asia, mihin sitten kannattaa harrastuksessa pikkusen panostaa, koska sillä on aika valtaisa vaikutus siihen. Sitten painon lisäksi niin hiilikuituset melat ensinnäkin kelluvat täysin ongelmitta. Uskaltan väittää, että vaikka tämä täytettäisiin vedellä, niin siltikin tämä mela kelluu. Sitten mistä itse henkilökohtaisesti näissä hiilikuituisissa meloissa tykkää, niin on siitä tuntumasta. Eli justiinsa siinä alkukesästä ja loppukesästä, kun on vähän vilponen keli, tai miksei keskellä kesää, niin hiilikuitunen mela pysyy lämpimänä paljon paremmin. Eli kun ollaan niissä keleissä, missä on vähän sen siinä, että pitäisiköhän olla hanskat kädessä vai ei, niin hiilikuitumelalla pärjää paljon pidemmälle ilmahanskoja, koska luonnollisestikin metalli viilenee herkemmin kuin sitten taas tuo hiilikuitu. Eli tosiaan suppilautaa hankkiessa niin kannattaa tosiaan miettiä sitä omaa, eli justiinsa jos on tarkoitus säännöllisesti käydä ihan kuntoillen melomassa, niin carbon hybridi tai täyshiilikuitunen mela ei taatusti ole sellainen hankinta, joka jää jälkikäteen sitten harmittamaan. Ja toki sitten jos ajatellaan esimerkiksi Sharkin suppilautoja, niin niissähän nykyään vakiona tällainen carbon hybrid mela tuleekin matkassa. Sen verran vielä, vaikka tämä vähän aihe pomppoilee, niin sitten tästä carbon hybridistä ja tästä täyshiilikuitusesta, niin mitkä edut? Täyshiilikuitusessa tietysti on tämä keveys, mutta sitten myös kannattaa miettiä vähän niitä käyttäjiä, ketä sille on, koska sitten tässä carbon hybridissä, jossa on tämä muovilapa, niin on sitä kestävyyttä, eli tämän kun oikein kunnolla murjasee kiveen, niin tämä muovilapa ei ole moksiskaan, mutta sitten tietysti tämmöisellä täyshiilikuitoisella melalla sitä tahtoo kyllä olla aika paljon tarkempi siinä, että mihin sitä paukkoo, että ei sitten tule niitä vaurioita siihen hiilikuituun. Eli silloin justiinsa ehkä voi näin yleistään sanoa, että kun aikuinen on ostamassa itselle omaan käyttöön suppilaudan, niin silloin tämä täyshiilikuitun on varmasti täysin perusteltu, kun pystyy sitä itse hyvin käyttämään, mutta sitten taas jos esimerkiksi vaikka mökille hommataan se suppilauta, jolla on sitten kaiken ikäistä ja kokosta ja näköistä käyttäjää, niin ehkä sitten tämä carbon hybridi tai sitten alumiinimela on järkevä vaihtoehto just sen takia, että vaikka sitä pikkusen sitten kovakorsemmin käsittelee, niin ei niitä vaurioita siihen melaan tule. Jes, sellaisia vaihtoehtoja löytyy Sharkin valikoimasta, melojahan toki löytyy maailmasta, vaikka minkälaista materiaaleista, muodoista ja näin päin pois, mutta tässä meidän valikoiman esittely. Toivottavasti tästä oli hyötyä, mikäli jäi arveluttamaan tai kiinnostamaan, niin ottakaa yhteyttä lappis.fi tai ulapalle.fi. Löytyy yhteystietoja, jälleenmyyjiä, mistä näitä saa ja sieltä voi myös laittaa meille viestiä, niin voidaan vähän käydä yhdessä läpi, että mikä se nyt sitten olisikaan sulle se oikea vaihtoehto näistä meidän valikoimista. Mukava, kun jaksoit katsoa videon loppuun asti ja nähdään ulapalla. Morjens!